Urheilullisuutta, katumaastoria ja täyssähköisyyttä ei välttämättä mielletä samaan lauseeseen, mutta Skoda yhdistää nämä kolme asiaa uunituoreessa Enyaq Coupe RS-IV-mallissaan. Kyseessä on samalla myös merkin ensimmäinen täyssähköinen RS-versio. B-pilarista lähtien laskeva loiva kattolinja tuo autoon linjakkuutta ja RS-mallin urheilullisuutta korostetaan mustilla yksityiskohdilla, suurilla vanteilla ja Crystal Face-keulamaskilla. Nelivetosen RS-mallin sähkömoottorit sijaitsevat sekä etu- että taka-akselilla ja yhteistehoksi ilmoitetaan 299 hevosvoimaa ja 460 Nm vääntöä. Viedään tyylikäs kupea tuohon Alastaron radalle ja katsotaan, onko myös vajottavuuskohdilla. Sisätiloja voisi kuvailla urheilullisen tyylikkääksi. Laatuvaikutelma täällä on kaikin puolin kohdellaan. Täällä on käytetty hiilikuitujäljitelmää, mikrokuituverhoilua ja kontrastitikkausta ja näillä vielä korostetaan auton urheilullisuutta. Ja ajoasentoa varten täältä löytyy sähköpenkistä todella loistavat säätövarat. Sähkötoiminen käsijarru irtoo täsmällisen oikea-aikaisesti, liikkeelle lähtö on hyvin sulavaa. Tässä rauhallisessa ajossa hyvin huomataan, että jousituksessa on painotettu urheilullisuutta jämäkkyyttä. Tässä on edessä 15 milliä ja takana 10 milliä matalampi alusta kuin perusmalleissa. Ja se on oikeastaan sanomattakin selvää, että urheilullisen myötä tässä menetetään jonkin verran mukavuutta. Pinnan pienekin epätasaisuudet välittyy kyllä tänne ohjaamoon. Ohjausvasteessa on myöskin tämmöistä urheilullista jämäkkyyttä. Tämä ei ole semmoinen ylitehokkaan tehostettu ohjaus, vaan tähän on tarkoituksella jätetty vähän niin kuin vastetta. Ja kaiken kaikkiaan ohjaustuntuma tuntuu näin rauhallisessa ajassa hyvin luontevalta. Näkyvyys täältä autosta ulospäin on eteen ja sivulle erittäin hyvä. A-pilarit, peilit on vähän niin kuin eroteltu toisistaan. Siihen on jätetty pikku ikkuna vielä väliin, niin etumatkustajan puolellekaan ei jää turhan isoa katvetta. Peilin kautta katsottaessa taakse, niin siellä onkin sitten aika rajallinen näkyvyys johtuen kupeamallisesta matalasta perästä, niin taakse näkyvyys ei ole yhtä hyvä kuin eteen ja sivuille. Jarrupolin tuntuma vaatii jonkin verran totuttelua. Polkimen liike on yllättävän pitkä. Alkuun kun lähdetään painaa, niin heti ei tunne, että oikein tapahtuisi yhtään mitään. Mutta sitten kun painetaan pikkusen vielä lisää, niin mekaaniset jarrut aktivoituu ja helposti tulee tehtyä semmoinen pieni nyökkäys jarrutuksen loppuun. Autossa on 77 nettokapasiteetilla oleva akku ja järjestelmä tukee 135 kilowatin latausta. Täysteholla, jos päästään lataa, niin akusto latautuu alle 40 minuutissa. Nyt on rauhalliset kierrokset ajettu. Kytketään täältä sporttiasetus päälle ja otetaan pari vähän nopeampaa kierrosta. Vaikka kyseessä onkin melko painava ja korkea auto, niin urheilullisen alustan ansiosta korin kallistelut pysyy hyvin kurissa. Totta kai tämän kokoinen auto lähtee vähän kallistaan, mutta ei mitenkään häiritsevästi. Ohjaustuntuma säilyy erinomaisena myöskin näin nopeissa tilanteissa. Ratin kautta kuljettaja saa tarkkaa palautetta etupyörien osoittamasta suunnasta. Etuakselilla on noin 109 hevosvoimainen ja taka-akselilla noin 204 hevosvoimainen moottori, eli tässä on selkeästi enemmän voimaa tuolla taka-akselilla. Se ei oikeastaan tuo esille tässä keskellä kaaretta kiihdytettäessä. Tästä kun lyödään kaasupuolin lattia, niin auto lähtee hyvin tasapainoisesti kiihtyyn mutkasta ulos. Ehkä enemmänkin etupää aavistuksen lähtee luistaan. Takapää on todella tukevan tuntunut. 0-100 kiihtyvyydeksi autolle ilmoitetaan 6,5 sekuntia ja maksiminopeudeksi 180 kilsaa tunnissa. Suoralle tultaessa auto lähtee kiihtyyn nöyrästi. Massa on kuitenkin pitkälti yli 2 tonnia ja teholukemat ei ole mikään hirveän huikeat. 299 hevosvoimaa, 460 Nm vääntöä. Riittää toki vallan hyvin, mutta ei oikein semmonen niin kuin repivän urheilullinen. ESC-testiin ottaa nopeudeksi 83 kilsaa tunnissa.
Auto reagoi terävästi ensimmäiseen väistöön, mutta sitten ehkä suuri massa tulee esille. Auto muuttaa hitaasti suuntaansa ja omalle kaistalle palautuksessa keula lähtee vähän pettään alta. Enya Coupé RS:n peruspalikat on kohdillaan. Ajettavuudesta juurikaan löydy moitteen sijaa ja laatuvaikutelma on kaiken puoli hyvä. Mut kun kyseessä on RS-malliversio, niin mä jään kaipaa enemmän viestä repivää voimaa.